sä pysäytät kelloa, koska et tunnista siitä, mikä on down. Niin silloin. Se on minusta aika erikoista. Kun sä sanoit, että pitää olla peruste kellon pysäyttämiseen. Mun mielestä ei ole peruste se, että ei tunne daamia korvaa. Ei sitä, me emme sitä vaadita, mutta nyt tämä sua kiinnostaa vaan tämä tulkki. Että nyt todella voi sanoa, että en tunne, mikä on down. Aha, pysäytän kellon, minä tunnen on down. Minusta ei ole. Mitä? Se on minusta ei. Thank you.
Thank you.